No niin, hyvää lauantai-päivää ja Jumalan armoa rauhaa teille jokaiselle. Minun nimeni on Tom Polström ja olen tämän Lapua vapaaseurakunnan pastori. Ja toivotan sydämellisesti teidät kaikki tervetulleeksi tähän päivään. Ja hienoa, olette kaikki löytäneet nyt paikan salista, parvelta sieltä. Keittiötilaista ja me pystytään tällä lailla vähän sitten jakaantumaan ja tiedoksi vaan, että jos nyt sattuu, että päivällä tulee vielä enempi porukkaa, niin tuo sivusalit on käytettävissä, siellä on äänentoistoja lasiseinän läpi, pystyy aika hyvin kivasti olemaan mukana myöskin ja meillä nyt on nämä perusavin suositukset, meillä on käytössä maskisuositus ja käsidesiä löytyy eteisestä ja löytyy keittiöstä ja sitten löytyy ohjelmaa myöskin tuosta salin ovesta eteisen puolelta löytyy. Ja mukavia turvavälejä. Kokkolalaiset saa olla sumpussa ja perheenjäsenet saa olla vähän sumpussa. Ja te olette kaikki yhtä suurta perhettä. Joo, näin me ollaan täällä ja tosi hienoa. Ja oikein sydämestäni tervetuloa kokkolalaiset. Nyt mä en edes hahmota, missä kaikkialla teitä on, mutta suurin piirtein tässä. Eiks niin? Täällä ja tuolla, joo. Tervetuloa kokkolalaiset oikein sydämellisesti. Harri Kankare, Johanna Kankare, tervetuloa Harri. Voisinko sanoa, että työtoveri ja ystävä vuosien ja jopa jo vuosikymmentenkin takaa, voidaan sanoa näin. Ja tunnetaan Harrin kanssa ja Harri pastorikollega ja myöskin sitten psykoterapeutti ja työelämävalmentaja. Mitä kaikkea hän onkaan? Upea Jumalan ihminen, Jumalan mies, jolla on upea vaimo tukenaan kaikessa tässä. Hallelujaa. Joo, menestyvän miehen takana on aina vaimo. Joo, näin se on. Ja sitten on Niina Kiviniemi. Tervetuloa, hienoa Niina. Niina, kun olet mukana Niinankin kanssa me ollaan sillä lailla jonkun verran tapailtu, nähty aina silloin tälle, mutta ei me ehkä niin kauhean hyvin, kovin hyvin, no kauhean hyvin, huono suomenkielinen sana, mutta ei kovin hyvin ehkä tunneta vielä, mutta se hengen yhteys, mikä on, niin se on ollut kyllä ihan alusta asti semmoinen upea, voisi sanoa, että upea ja semmoinen varma tietoisuus aina, että hei Jumalan perhettä ja yhteinen näky ja yhteinen missio ja yhteinen visio tehdä asioita Jumalan valtakunnan hyväksi ja ihmisten hyväksi. Ja sillä asialla me tänäänkin ollaan. Kerrotaanko semmoinen, että Niina pitää semmoista podcastia ja eikö se maanantai aamuisin aina? Ja mulla kävi kuule semmoinen juttu, että mä nyt tässä jotenkin päiviä sitten niin kuuntelin semmoisen podcastin, missä Harri ja Niina oli yhdessä. Ja se oli, kuulkaa, se oli hieno aamu. Se piristi mua tosi paljon. Kuuntelin sen ja mä innostuin tosi paljon. Ja sitten mä siitä rohkaistuneena kirjoitin sitten Niinalle ja Harrille, kirjoitin tekstiviesti, jonka mä voin lukea teille kaikille. Kiitos Niina ja Harri, oli upeaa olla kanssanne aamukahvilla. Ja Niina, jäin koukkuun tähän juttuun. Kuuntelin heti monta ohjelmaa peräkkäin. Olen autettu, rohkaistu, vahvistettu, hymyilen, kun kirjoitan tätä viestiä ja taisin tulla uskoon tänä aamuna. Minulla on 6 ihanaa tytärtä, 1 tyttökoira ja 1 vaimo. Heidän kaikkien täytyy päästä osalliseksi Niinan aamukahvista. Kupillisesta motivaatiota, se on parasta heille. Kiitos ja tervetuloa lauantaina. Lähden halaamaan Elisaa. Ja näin todellakin tapahtui. Mä olin niin kuin voimaantunut ja sillain niin kuin innostunut oikeastaan. Nyt ei mun tarvitse miettiä, mitä mä teen, kun mulla on aikaa. Mä lyön podcastin päälle ja kuunnellaan. Se oli upeeta. Kannattaa, mistä se löytää? Joo, kerro tarkemmin vielä tänään. Ohjaat ihmiset kaikki, näistä tulee kaikista sun ystäviä ja matkatovereita ja niiden päivä, viikko lähtee aina upeasti käyntiin sun kanssa. Ja tosiaankin meillä on
niin ohjelma on tuossa salin oven ulkopuolella. Siellä on, sit tulee tuonne keittiöön myöskin. Meillä on ensimmäinen sessio on kokonainen ihminen ja sitten kello 13 sessio 2 on valoja ja varjoja. Ja kello 14 on kahvit ja sitä lukee ryhmät, mutta se voi ehkä nyt toteutuu jollakin, ehkä muullakin tavalla, ettei tarvi pelätä. Se me luvataan Harrin kanssa. Kenenkään ei tarvitse pelätä mitään, eikö niin? Jos tulee vaikka ryhmiä tai jotakin tämmöisiä, kenenkään ei tarvitse pelätä. Ihan sillä vapaudesta käsin ja paljon varmaan keskustellaan tässä päivän aikana ja näin. Niin katsotaan, miten homma menee. Ihan vapaudessa ja ihanassa levossa ja näin poispäin. Kello 15, kolmas sessio, voiko kristitty kukoistaa? Ja se, sitten sen jälkeen on pieni semmoinen happihyppely ja ruokatauko ja mitä haluakin tehdä. Ja kello 18 sitten toivon saattelemana. Ja näissä kaikissa sitten Harjon äänessä, Johanna on äänessä ja sitten Niina on äänessä. Aina ei tiedä, mitä tuleman pitää. Et kantsii olla niin kuin skarppina ja paikalla aina ajoissa. Mutta mä haluan lukea täältä vielä, tai oikeastaan semmoinen ajatus niin kuin mulla oikeastaan ihan vaan tähän päivään, että tämä päivä on varmaan tulee olemaan semmoinen, kun tuo viimeinen tilaisuus toivon saattelemana, niin ehkä me kuullaan tänään, Harri voi ehkä avatakin toivoa, mutta toivolla on merkitystä ihmisen elämään. Ja mä uskon, että sen tähden me kaikki ollaan nyt liikkeellä, että jotakin on läikähtänyt meidän sydämessä ja tullut semmoinen olo, että hei, toivoa on munkin elämässä vielä, että kantsii lähteä liikkeelle. Tässä on jotakin niin kuin toivoa nyt, niin kuin toivon ilmapiiriä. Ja itse asiassa mä olin eilen, en kerro kovin tarkkaan tätä, ja sitten on tapahtunut jossakin tästä 100 kilometrin säteellä, että te ette osaa, voi paikantaa kenenkään ihmisen tätä. Eilen tuntemattoman ihmisen kanssa mä tapasin. Ja se meidän tilanne niin kuin päättyi siihen, että mä luin tälle kaverille Raamattua. Mä kysyin, että hei, voidaanko me rukoilla yhdessä? Voidaan. Me rukoiltiin. Luettiin Raamattua. Ja tämä kaveri sanoi, että päivä ei ollut oikein hyvä. Se alkoi tosi huonosti, oli huonoja juttuja. Mutta sitten oli ilo nähdä, että hänen kasvonsa oli sulanut. Silmissä säkenöi toivo. Hän hymyili ja oli sanoi, että nyt on hyvä olo. Nyt on hyvä olo. Ja huomaa, tällä kaverilla ei ollut kosketusta hengellisiin asioihin. Ja tämä tilanne päättyi näin. Hän sai toivon. Ja on upeaa tietää se, että Jumala on tähänkin päivään varannut meille upeita juttuja. Mä pyydän Tapani Halmesmäkeä tänne mun kanssa ja vähän rukoilemaan tähän alkuun. Joo, halleluja, rakas veli. Näin se veli siunoilee siellä. Joo. Roomalaiskirje 15 ja 13. Mutta toivon Jumala, täyttäköön teidät kaikella ilolla ja rauhalla uskossa, niin että teillä olisi runsas toivo Pyhän Hengen voiman kautta. Aamen. No niin, Jumalan armoa ja rauhaa ja hyvää pyhäinmiesten päivää myös jokaiselle. Hiljennytään tässä ihan lyhyen rukoukseen ja kiitokseen Herran kasvojen edessä. Joo, kiitos Herra sanasi kehoituksesta, että lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Herra, me haluamme tänä päivänä näissä tilaisuuksissa heti alkuhetkissä, Herra, näin tehdä, Herra. Haluamme lähestyä sinua ja etsiä sinun kasvojasi ennen kaikkea. Ja kiitos, Herra, että saamme rukoilla sitä armoa, että meidän sydämemme saa olla avoimena, Herra, sille kallisarvoiselle asialle ja merkitykselle, jota Herra näiden tuntien aikana täällä saamme kokea. Kiitos, että siunaat jokaisen täällä. Herra, anna oikein taivaallinen armon sade jokaisen sydämeen ja vuodata myös meidän sydämiimme tulevina päivänä armon ja rukouksen henki.
Kiitos Jeesus läsnäolostasi, jonka lupauksesi mukaan, Herra, toteutat jälleen tänä päivänä. Aamen. Aamen. Kiitos Tapani. Ja nyt annetaan sitten Harrin käsiin asia. Hienoa. Jumalan rauhaa teille kaikille vielä ja oikein hyvää pyhämiesten päivää ja lauantaipäivää. Ja mä teen niin sillä tavalla tähän alkuun, että mä vähän kerron, miksi mä oon ehkä täällä vähän pitämässä tätä juttua. Ja sit mulla on teille heti tähän alkuun kysymys, että onko te ok, että te keskustelette vähän parin kanssa? Joo, kattokaa teidän vierailevaa ihmistä. Minä ajattelin niin, että jos ei hän nyt näytä hyvältä, niin nyt voisi vaihtaa tässä vaiheessa se niin kuin paikan, että jos tuo, jos niin kuin semmoinen olo. Kaikki pysyy paikallaan, hyvä. Voi myöskin keskustella kahden tai kolmen hengen ryhmissä, mutta tosiaan tarkoitus on puhua paljon. Mä sen verran sanon ihan taustastani, että mikä tulee näkymään tämän päivän aikana. Mulla on hyvä tiimi ja mulla on apulaisia, kuulet jopa runolausuntaa tässä tämän päivän aikana. Niin se, että mä oon ollut niin 23 vuotta Kokkolan baptistiseurakunnassa työssä, mutta mä oon siis vapakirkon pastori valtakirjalla ja tullut uskoon sit siellä Raision vapaaseurakunnassa. Ja läpi tämän mun koko elämän, mun ensimmäinen koulutus on sieltä sairaanhoitajana ja mulla oli semmoinen kutsu aina, että mä haluan tehdä tätä Jumalan valtakunnan työtä. Ja sitten samanaikaisesti mulla on ollut kutsu, että mä haluan jotenkin auttaa ihmistä. Mä koen kummatkin kauhean mielenkiintoisena ja mä en siis tarkoita, että ei pastori voi auttaa ihmistä. mutta se on sitten johtanut sellaiseen asiaan, että tässä matkan varrella niin eri syistä johtuen, niin jotenkin tämän työn ohella mä oon sitten lähtenyt päivittämään näitä omia tutkintoja. Ja tällä hetkellä mulla on tämän Kokkolan paimenen lisäksi toinen virka tuolla Mehiläisessä. Ja mä oon siellä, niin kun teen tämmöistä coachausta ja kehitän johtamisen rakenteita ja sitä kautta myöskin niin kun vaikutan. Kaikki tietää, että mä oon siellä myöskin pastori, mutta niin kun ymmärrätte, kenttähän ei ole mikään saarnaamiskenttä, mutta ehkä se on saarnaajana elämisen kenttä se sitten siellä mukana. Ja nämä kaksi on, mulla on tämmöinen poikkeuksinen ura, on myös saanut tästä paljon kuraa kasvoille, niin kuin meillä on ihmisiä, jotka ajattelee eri tavoin asioista, mutta näin se on nyt mennyt, ja eikä tätä voi enää muuttaakaan. Mä olen jo niin vanha, että sillä lailla. Mutta sellainen, että mihin mä oon, niin kuin, että vaikka mä nyt oon laittanut tuohon noita juttuja esille, niin ei ole tarkoitus viestittää sitä, että jollakin koulutuksella olisi merkitys ihmisten elämälle ja arvolle. Mutta ehkä se pitää viestittää, että tavallaan että se kertoo siitä mun suuntautumisesta. Ja tänään te tuutte kuulemaan pieniä pisaroita myöskin siitä, että mä oon suuntautunut niin kuin ratkaisukeskeiseen psykoterapiaan. Ja sitten mä oon todella vahvasti suuntautunut positiiviseen psykologiaan, joka on sitten niin kuin ihan uusi 20 vuotta vanha soveltavan psykologian ala. Mutta näihin mä en niin kuin mene sen tarkemmin nyt, mutta tämä on niin kuin alkutiedoksi teille. Eli kun me tänään tässä ekassa sessiossa katsotaan kokonaista ihmistä, niin mä haluan niin kuin kertoa sen näkökulman, että niin näkökulmia on tosi paljon. Ja mä aloitankin tämän meidän koko session sillä kysymällä teiltä, että kun kello lyökö se sitten 4 vai mitä se lyö, kun me päätetään tämä eka sessio vai 5 vai 4. 4. Niin nyt kun sulla on se pari siinä, niin kysy siltä parilta tai keskustelkaa hetken sellaisesta asiasta, että mikä olisi hyvä lopputulema tästä 4 tunnista? Mitä, kun sä lähdet pois tästä tänään, niin mitä täällä olisi puhuttu, että sä lähtisit täältä pois tyytyväisenä? Aika olisi 4 minuuttia, aika alkoi nyt ja kysyn täällä rohkeasti keltä tahansa. Mutta kun mä en tunne teitä nimiä, niin mä vaikka harjoittelen, että
mä kysyn vaikka tältä edessä istuvalta mustapukuiselta neidiltä ja niin poispäin. Hyvä. Aikaa 4 minuuttia. Menkää ryhmiin ja toistan kysymykset, että jotta me puhutaan oikeista asioista, mistä pitää puhua, minkä takia sä oot tänne tullut, mitä sä odotat tästä 4 tunnista. Olkaa hyvät. No niin, vasta sä vaikka. No ootko sä saanut tällaisia tsemppiviestejä viime aikoina tai sellaisia viestejä, että kun sulla on ollut heikkoa, niin joku on niinkö rohkaissut sua eteenpäin? No kyllä on, kyllä olen saanut ja on mulla uskon ystäviä ihania, jotka on muistanut mua rukouksia, jos on ollut semmoista aihetta ja hyvä rinnalla kulkijoita on ollut ja tukijoita. Joo. Joo, ja entäs itse ootko välittänyt eteenpäin? No totta kai. Joo. On ollut niin sanotusti hengellisenä äitinä tämmöisille omille tyttökerholaisille aikoinaan, jotka lähtivät maailmalle lähetystyöhön ja muuhun. Joo. Ja sellaista, että on saanut heiltä semmoista palautetta, että on ollut äiti heille. Jes, ihan loistava. Hyvä. Sitten tämä viereinen rouva. No, tietenkin monennäköisiä tilanteita on ollut en osaa niin kuin sanoa nyt mikä erityisesti, mutta uskovat ystävät on ollut ehkä sillä lailla, ja sitten seurakunnan yhteys. Yes. Se on ollut niin kuin sellainen ehkä mun kohdalla niin kuin vielä voimakkaampi kuin välttämättä joku tietty henkilö. Niitäkin on toki ollut, mutta se uskovien yhteys ja se uskovien yhteinen rukous, se on ollut, ja Jumalan sana on ollut kantava. Joo. Sellainen jonkun... Täällä tapahtuu kerran vuosia taaksepäin. Maija oli täällä, Haikosen Maija, me suurin osa tunnetaan Maija. Mä tulin ihan tätä myötä täynnä tänne. Ja mä sanoin, että mun saa vielä Törnävälle seuraavaksi, että mä en enää jaksa. Niin Maija sanoi mulle, Jumala, ei hän tiennyt. Jumalan naisena hän sai välittää mulle, jotta rukoili, niin kuin, että ei vielä, niin kuin, kun mä olin ajattu, että nyt saa niin kuin, jotta ei vielä, että vielä kerran. Joo. Et siis Jumalan maailma on ihmeellinen ja uskovien yhteys on ihmeellinen, että me voidaan saada niin monen eri kautta näitä viestiä omaan tilanteisemme. Eikä, sä voit ihan olla neutraalina penkissä, mutta sä oot saanut vastauksen Jes. Juuri näin, kiitoksia. Ja ootteko te huomannut, että joskus Jumala lähettää niin kuin, että seurakunta on tosi tärkeä paikka ja toivotaan tänäänkin ja sitten erityisesti illalla semmoinen profeetallinen Jumalan henki voi toimia tässä seurakunnassa ja toimiikin tietysti. Mutta sitten oletteko te huomannut myös, että kaarneet voi tuoda näitä rohkaisuviesteitä silloin, kun se ympäristöllä olevat niin kuin kristityt ei ollut jotenkin hereillä, niin sitten Jumala lähettää jonkun ihan randomin ihmisen jostakin ja vaikka hän ei olisi edes uskossa, niin hän voi olla just se meidän semmoinen Jumalan lähettämä ihminen. Onko teillä kokemus tällaista? Joo, ja se on jotenkin, ja joskus kun mietitään tämä aihe, tämä menee jo väärään suuntaan, kun mä sanoin, että kuinka paljon, että kun me ollaan niin kuin yhdessä täällä, niin sitten me ollaan niin kuin veljä ja sisaria, ja meidän tulee sen matkan varrella kaiken näköisiin kolhuja ja loukkaantumisia. Onko vielä näin? Vai onko se, että ei mitään? Ja sitten valitettavasti, kun joskus elämä on niin kuin kipeimmillään, niin se voi ollakin se hyökkäyksen lähde juuri sun kristitty veli ja sisar. Ja se on silloin rankka, koska meillä oli viime lauantaina seurakunnassa teemana hengellinen väkivalta, niin haluttiin rohkeasti, nuoret pyysi tämmöistä aihetta, niin silloinhan se on niin kuin kaikkein kovinta, koska sellainen ihminen sitten tietää, mihin se iskee, koska se iskee sinne, mihin muut ihmiset ei edes tiedä, jotka eivät ole uskossa. Mutta en mä tarkoita, että te olette sellaisia, mutta siis Kokkolassa. Sitten meillä oli erikoinen tilanne, kun meillä oli se radiojumalan palvelus menossa. Ja Niinalla oli laulua vastuun, niin Niina leikkasi ääni kiinni kesken radiojumalan palvelusta. Ja hän meni vessaan, sitten vettä ja vähän toipumaan siinä. Ja sitten siellä vessassa oli meille tuntematon niin kuin NS-kristitty nainen. Ja välittömästi kun sä astuit sinne, niin sieltä
joo, itkitsijä, niin hän tuli ja hyökkäsi Niinan kimppuun niin kuin sellaisilla sanoilla, joita ei voi muuta tulla kuin sieluvihollisen sydämestä. Sitten vaan tytön piti koota itseäsi ja tulla takaisin ja jatkaa Radio Jumalan palvelusta. Ja se, mitä mä tässä yritän niin kuin selittää ja sanoa, että niin kuin meillä on niin kuin monta rohkaisun lähdettä ja lähtökohtaa, mutta ehkä tämä on niin kuin hirveän tärkeä, mistä me tänään keskustellaan, että tämä sanalaskujen kohta, että moni viskoo sanoja kuin miekanpistoja, mutta viisasten kieli on lääke. Ja täällä mä tarkoitan sitä, että tähän liittyy sellainen tarina, kun isä opitti poikaa kärsivällisyyteen, niin aina kun tämä poika teki sellaisen asian, että hän niin kuin teki jonkun virheen tai sanoi pahasti jollekin, niin isä käski lyödä naulan seinään tai semmoiseen vanhaan seinään. Ja sitten kun hän oli pyytänyt anteeksi, niin hän sai ottaa sen naulan pois. Ja sitten kun tämä poika oli jo niin kuin aikuinen, niin isä vei sitä seinää niin kuin katsomaan ja sanoi, että huomaaksi, että tässä ei ole yhtään naulaa eikä tähän ole tullut enää yhtään naulaa. Mutta se mitä tässä on, niin tässä näkyy nämä naulan jäljet. Ja tavallaan se, mitä me monesti unohdetaan, anteeksiannos on valtava niin kuin voima, mutta meidät ihmiset on rakennettu sillä tavalla, että siitä huolimasta meillä jää niitä naulan jälkiä sinne meidän niin kuin tietoisuuteen. Ja tänään mä haluan myöskin siitä teille vähän puhua, että jos yhden naulan jäljen on tehnyt jonkun sieluun, niin sun pitää ainakin 1000 kertaa poistaa se. Sun pitää ainakin 1000 kertaa osoittaa sille ihmiselle sitä luottamusta ja rakkautta takaisin. Ja mä lähden nyt seuraavaksi liikkeelle. Nyt mä vähän aikaa puhun ja lähden katsoa, että mistä eri näkökulmista voi ihmistä tarkastella. Ja sitten mä sanoisin tässä kohtaa, että mulla on ihan valtavasti materiaalia. Että jos mä puhun tänään jotain tässä sellaista, että tämä ei niinku kosketa teitä, tai tämä on liian teologista tai liian psykologista tai liian jotain, niin sopiiko niin, että annatte sitten palautteen, niin sitten mä korjaan seuraavaa sessiota, niin onko tämä ok? Mennään tällä vapaasti. Mutta niin kuin mä aluksi jo sanoin, mä yhdistän erilaisia niin kuin näkökulmia tänään, ja juuri en niinkään voi mennä syvälle, mutta mä haluan kertoa, miten me katsotaan tämän päivän elämää. Ja tässä kohtaa on niin kuin syytä palauttaa sieltä teologiasta sellainen perusprinsiippi, että teologia on aina puheessa suhteessa siihen aikaan, missä me elämme. Ja jotta mä tarkennan vähän, niin tämä ei tarkoita, että teologian joku sisältö olisi muuttunut, mutta kun se on kirjoitettu tiettyyn kontekstiin, jotta se on eksegeettistä, eli tavallaan se ei ole eisegeesi, eli se ei ole vaan mun tulkintaa, vaan eksegeettistä, että se on niin kuin siinä, että näin se Raamattu on kirjoittanut tähän aikaan, niin tavallaan meidän pitää ymmärtää sitä teologiaa siitä näkökulmasta. Ja nyt ongelma on se, että kun jokainen aikakausi on eri tavalla, niin se mitä 80-luvulla ajateltiin, ja olette kuullut paljon sellaisia ryhmiä kuin 80-luvulla esimerkiksi, tiedättekö, niin kuin paljon kritisoidaan netissä, kun 80-luvulla kohdeltiin väärin. Oletteko te kuullut tällaisia? Ainakin osaa. Niin se on aika tyhmää, koska 80-luku oli itsessään täysin erilainen luku. Koko yhteiskunnassa. Ymmärrättekö, mitä mä tarkoitan? Ja samalla tavalla, kun me mietitään rinnalla kulkemista sielunhoitoa, niin joku sanoi, että ennen sielunhoito oli valtavan puhdasta. Mutta ihan oikeasti meidän sielunhoito on ollut ennen hyvin freudilaista. Eli me ollaan niin kuin menty tänne Freudin ja Jungin, joka tarkoittaa sitä, että meidän sielunhoidon periaate on ollut se, että kaiva sieltä ihmisestä esille mahdollisimman paljon. Niin mä kysyn teille, että onko se ollut Raamatun hengen mukaista? Ja nyt tänä päivänä, kun meillä on tullut tällaisia uusia lähestymistapoja, niin me joudutaan peilaamaan, että onko nämä Raamatun hengen mukaista. Ja mun täytyy sanoa, että tänä päivänä on enemmän kuin 20-30 vuotta sitten. Miksi? Koska Raamattu on kirja toivosta, eteenpäin katsomuksesta, anteeksiantamuksesta, parannuksesta ja Jumalan pyhän hengen voimasta. Se ei ole kiiva kirja kaivamisesta, syyllistämisestä, juuttumisesta, paikallen jäämisestä, huonona itsensä kokemisesta.
Raamatun kirja, joka nostaa, jonka ainoan ihmisen ylös, kun sitä lukee. Ja sen takia me lähdetään katsoa näitä näkökulmia, ja mulla on kaksi tämmöistä käsitettä, korkeus- ja syvyyspsykologia. Ja nämä tarkoittaa sitä, että suomeksi, että katsotaanko me sitä ihmisen elämää juuri sieltä alhaalta päin, niin kuin vaikka mitä sillä ihmisellä tapahtui siellä lapsuudessa, vai mennäänkö me korkeuspsykologiseen näkökulmaan, että me katsotaan sitä ihmistä vaikka tästä hetkestä, millaisia voimavaroja ja mahdollisuuksia sillä ihmisellä on tapahtuneesta huolimatta. Ja tärkein ehkä muistutus tulee tässä, että kun me puhutaan korkeuspsykologiasta, me ajatellaan, että ihmisen mieli toimii niin kuin positiivisena voimavarana. Ja kun mä kertaan vielä tuo syvyyspsykologia, niin se jungilainen ja freudilainen ajattelu ajatteli niin, että ihminen on jäävuori, josta huippu näkyy. Ja kaikki, mitä se alla on, niin on niin kuin ongelmaa. Mä palaan tähänkin vielä myöhemmin, mutta mä haluan tässä kohtaa sanoa, että niin kuin, tämä on todella niin kuin vaarallinen näkökulma, ja tämä korkeuspsykologinenkin voi olla vaarallinen näkökulma, jolle me ymmärretä sitä, ja mä avaan sitä tänään. Vieläkö te jaksatte kuunnella monologia? Yes. Ja no, mä aloitan tietysti teologiasta, ja nyt sä huomaat, että mä oon laittanut tämän teologian, eli hengellisyyden, kummallekin puolelle, ja eikö se ole totta ihan oikein? Koska syvyyspsykologisesta näkökulmasta niin voidaan sanoa näin, että teologian eli hengellisen eli Raamatun viesti on se, että jokainen meistä on syntiä tehnyt ja Jumalan kirkkautta vailla ja saavat lahjaksi Jumalan vanhurskauden uskomalla Jeesukseen Kristukseen. Ja niin kuin me kaikki ollaan syntisiä ihmisiä tässä salissa ja siitä lähtee oikeastaan koko niin kuin auttamisen, sielunhoidon, ihmisyyden näkökulma. Ja sitten meillä on se hieno homma, eikö ole, että me ollaan saatu tehdä parannusta, ja me joudutaan tekemään vielä parannusta matkan varrella, tähänkin palaan. Mutta sitten samalla Raamattu ei ole vaan kirja syntiin lankeemuksesta ja synnin turmeluksesta, vaan Raamattu on myös passion, valtava intohimoinen kirja siitä, miten Jumala näkee meidät, ja miten Jumala haluaa meitä käyttää, miten hän haluaa antaa meille niin kuin voimansa. Ja näihin mä joudun palaamaan ihan kohta vielä lisää. Ja sitten täällä on tämä toinen näkökulma, tämä korkeuspsykologinen. Ja täällä on se, että mitä se Raamattu käskee meidän tehdä. Raamattu käskeekö se niin kuin jäädä sinne anteeksi antamattomuuteen, möhyin, mikä seurakunnassa on niin kuin vialla tai pielessä, vai mitä se käskee tehdä? Se käskee kääntää meidän katseemme Jumalaan ja siihen, mikä toimii. Mistä mä oon kiitollinen, mikä on rakastettava ja puhdasta. Ja kun mä olin Teopoliksessa päivittämässä mun pastoritutkinnon, mä niin kuin oikein mulle ymmärrys avautui siitä, että miten me, jotka sanomme aika helposti, että meillä on muuten se raamatullinen usko täällä Kokkolassa tai Lapualla, miten me otamme monesti sellaisia taakkoja, jotka on syntyneet ihan tästä yhteiskunnasta ja yhteisöstä meidän mukaamme. Yes. No, jotta me päästään eteenpäin katsoa muita näkökulmia, niin meidän täytyy myöskin muistaa tällainen asia, että me ollaan kahden luonnon kansaa. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että Pietari kirjoittaa täällä Raamatussa näin, toinen Pietari 1:2-7, että koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mitä elämään ja jumalaisuuteen tarvitaan hänen tuntemisessa kautta, joka on kutsunut meidät kirkkaudellaan, täydellisyydellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suuremmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osalliseksi ja pelastuisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Kun sä luet tämän tosi tarkkaan, niin eikö totta, että sulla on se inhimillinen luonto, se inhimillinen ihminen, ja sitten Pietari ja tulee muuallekin kirjoittaa siitä, että me ollaan päästy Jeesuksen kautta meidän jumalallisten luonnosta osalliseksi. Eli mulla on se identiteetti, Harri Kankare-identiteetti, johon kuuluu tiettyjä asioita. Ja sitten mulla on identiteetti Jumalan lapsena, johon kuuluu valtavan liuta tiettyjä asioita. No,
Kumpaa identiteettiä mä käytin eilen Mehiläisen juhlassa? Kumpaakin. Ja kysymys on nyt siitä, että me ihmiset, niin kuin, me tarvitaan sen identiteetin nostamista enemmän, mikä tulee sieltä Kristuksesta, mitä me olemme niin kuin hänessä. Se ei ole mun tämänkertainen aihe ollenkaan, mutta mä sivuan ja kokoon näitä asioita yhteen. Ja nyt te muistatte, että tämä luonnollinen ja hengellinen ihminen, niin ne ei niin kuin sit kuitenkaan, ne on olemassa, mutta ne ei, niin kuin, tässä luonnollisessa ihmisessä on meidän temperamentti. Temperamenttihan oli sitä, että mitä sä et voi muuttaa. Että se on sun 34 000 geeniä, ja nämä 34 000 geeniä vaikuttaa, että sä oot tietynlainen. Ja sitten meillä on epigenetiikka, joka tarkoittaa sitä, että geenit sun lapsuuden aikana, niin osa geeneistä on avautunut, osa on jäänyt avautumatta sen takia, että esimerkiksi sä oot kasvanut sellaisessa olosuhteessa, että ne ei ole päässyt ne geenit avautumaan. Ja se, että sitten meillä on tuo luonne, eli temperamentti ja geeni sä et voi muuttaa, mutta luonnetta sä voit muuttaa, ja luonnetta me voidaan muuttaa, ja me muutummekin myöskin niin kuin psykologisella tasolla. Eli katsokaa itseänne, pohtikaa millainen te olitte nuorena. Ehkä oliko täällä joku aika kiivas niin kuin, tai semmoinen temperamenttinen. Et sä oot vieläkin nuori, sä et käy aineistoon. Mutta teit vanhempia. Oletteko te kaikki ollut tollaisia noin, että rakkaus tällä ei? No, jos joku nyt on ollut jotain muuta, niin oletteko huomanneet, että ikääntyminen tuo muutoksia meille? Ja siinä ei ole vielä mitään hengellistä. Mutta sitten on tämä hengellinen ihminen, ja siellä on hengellinen ihminen, joka voi olla lihallinen. Hän on tullut Kristukseen, mutta hän ei elä niin kuin Jumalan sanan mukaan. Hän on lihallinen kristitty. Tai sitten on niin kuin hengellinen kristitty. Ja nyt se mun pääpointti tässä on se, tämä kuva. Eli mulle kesti kauan rakentaa ja ymmärtää tämän, koska tätä ei oikeastaan kukaan aikaisemmin ihan loppuun asti niin kuin miettinyt. Ja se on oikeastaan aika pelottavaa, ettei ole miettinyt, että koska mä sanoin jo tässä vaiheessa, että seurakuntaanhan ihminen tulee kokonaisena, eikö totta? Eli ihminen tulee seurakuntaan, hän tulee sen hengellisen luonnon kanssa ja hän tulee sen luonnollisen luonnon kautta. Ja nyt mä näen sillä tavalla, että näette tämän ihanan kuvan, että tässä on tämä luonnollinen ihminen ja sitten tässä on mitä hän on Kristuksen sotilaana. Ja te huomaatte, että kun me tullaan uskoon, nämä kaksi niin kun lähtee kietoutumaan toisiinsa. Mutta niin kun huomaatte, että on lopussa, ne ei kietoudu ihan yhteen, koska ne eivät voi sitä tehdä. Vaan mikä tuon puolustuna, kumpi tästä jää niin kun taivaaseen? Hengellinen jää taivaaseen, vähän siinäkin on teologisia kysymyksiä, että meneekö se näin. Mutta se idea on se, että kun henki, vaikka meillä on taivaassa, sitten meillä on tuo ruumi, sitten taivaassa vastassa. Mutta se henki on se, joka meissä menee taivaaseen. Niin tämän kertoo niin älyttömän iso rohkaisu teille, että jokaisen teidän elämässä on tuommoinen sotilas. Ja se sotilas on Pyhän Hengen antamat taisteluvarusteet, mitä teillä jokaisella on tässä arjessa mukaan. Eikö valtava asia? Ja se, että käytetäänkö me niitä taisteluvarusteita, niin se riippuu, kuinka paljon me ruokimme tuota hengellistä sotamiestä ja ihmistä, joka meidän takana on. No onko sitten oikeastaan, kannattaako tätä ihmistä ollenkaan niin kuin kehittää ja kannattaako hänen vaan sitten olla? No, mitä enemmän hänellä on tätä, sitä viisaampi hän on, sitä voimakkaampi hän on. Mutta ihminen hän ei kuitenkaan toimi sillä tavalla, että tämäkin ihminen tarvitsee niitä identiteetin niin rakennusaineet omassa elämässä. Ja niin kuin mä sanoin, että se, että esimerkiksi kun sä onnistut jossakin vaikka työtehtävässäsi ja sä oot aamun rukoillut sen puolesta, niin en mä voi sanoa, että sen onnistumisen aikaan sai se sun lahjat, osaaminen, sen saa aikaan ne, mutta sen sai aikaan myös se, että Jumala oli sun kanssa. Ja esimerkiksi viimeksi eilen, kun tosiaan
meillä oli se ylempi johto siellä ja mulla oli omaa esitystä ja paneelia, mun pitää tietää aika paljon. Niin aika monen kertaan, tiedätkö, siellä kesken, kun mä olin siellä lavalla, niin aika monta kertaa mä Jeesus auta. Mä toivon vaan, että mä en sano sitä ääneen, koska se ei niin kuin vaikuta kovin hyvältä. Mutta koska sen takia mä haluan kertoa teille, koska mulla on oikeasti ollut, kun siis mä puhun niin kuin tällaisista, mä siis on erikoistunut niin kuin johtamisen rakenteita ja itseohjautuvuuden kehittämisen, ja sitä kautta me tiedetään tällä hetkellä tuolla bisnesmaailmassa, että tärkein tuloksen tekijä on ihmisen arvo, ja että ihminen kokee, että mä oon hyvä, mä saan aikaiseksi asioita, mä opin, ja mä oon osa jotain yhteisöä, ja sitten mä teen merkityksellisiä juttuja. Sehän on tämän hetken bisneksen kovin nimi. Niin ymmärrättekö, me ollaan välillä niin lähellä, niin kuin sitä, mitä mä puhun seurakunnassa, niin mulla meinaa aina välillä tulla, että kiitos Jumalalle, mutta se ei tule. Mutta se, mitä mun piti sanoa teille, niin kuin, eikö se ole hienoa tässä? Niin se on hienoa se, että Jumala on meidän mukana siellä arjessa. Ja välillä mä koen voimakasta Pyhän Hengen niin kuin voimaa, vaikka mä puhun asioita, jotka mä tiedän, että ne on Jumalalle tärkeitä asioita, niin mä koen siellä Pyhän Hengen voimaa, vaikka mä en ole hengellisessä kokouksessa. Ja mä luulen, että se on yksi juttu, miksi mun polkuni on ollut tällainen, koska silloin kun mä olin nuorempi, niin kaikki mun aiheet, toivo, lähimmäisen rakkaus, sisu, sinnikkyys, oli hömppäaiheita. Mut kutsuttiin puhua illan viimeiseksi puhujaksi, kun kuka kaikki järkevä oli sanottu. Ja nyt me tiedetään, että se on täysin toisesta päin. Jolle ihmisellä on sisäistä motivaatio, innostunusta, passionia, niin se ei tuota sille firmalle mitään. Ja se ihminen voi huonosti. Näin se menee. No, mä haluan rohkaista sua, että just niin, että toi, tiedätkö sen taiteen ja sen viina äkkiä, kuka tietää? Mä tykkään ihan kauheasti. Mä oon Johanna sanonut, että mä haluan tuon taulun. Se oli ihan pieni, se oli 60 000. Ja mä en siis saanut sitä taulua vielä, mutta 14 päivää oli isänpäivä oli se. Mutta pointti on se, että Miina Äkkijyrkän oikein nimi on Maija Loiva. Hän on Maija Loiva. Hän vaihtoi nimensä, koska hän halusi edustaa toisenlaista identiteettiä. Ja me olemme Jumalan lapsia. Ja me edustamme toisenlaista identiteettiä. Ja mun ilouutinen on sulle, että on ok, silloin mä tulin uskoon 87, ei ollut ok omistaa asuntoa, ei ollut ok, että oli telkkari, ei ollut ok, että lähdettiin kouluttamaan. Mä oon kuullut sitä läpi elämän, menin vastarintaan. Jos mä olisin saanut silloin mun seurakuntayhteisössä tuen lähteä niin lukemaan teologiaa, niin mä olisin lukenut paljon paljon pidemmällä kuin mä nyt pystyisin, mutta mä opiskelin muuta ja se on ollut mun polkuni. Mä sanon, että on erittäin ok. Ja nuorten miesten ja naisten, jotka lähtee tälle alalle, pitää opiskella ja saada ne rakennusaineet. Tämä on niin kovat tuulet vastassa, että täällä ei kestä, jolle ei ole myöskin tämän luonnollisen ihmisen rakennusaineita mukana. Kuulostaanko mä ihan ok? Kiitos. Hyvä. No hei, mutta sitten se, että mä menen vielä takaisin, että tuohon mun sotilaasi, että jokainen me ollaan siis Kristuksen sotilas. Ja nyt mulla on tässä kaksi Raamatun kohtaa ja mä haluan kertoa, että ennen kuin mä menen sitten katsoa sitä toista puolta, niin esimerkiksi toi Raamatun kohta, mä tein, kun oltiin Tompakas koulussa, niin mä tein tästä yli mun lopputyön tästä 2 Timoteus 2:4, sillä tähän nykyiseen maailmaan rakastuneena jätti minut Deemas ja matkusti Tessalonikaan, Kreskes meni Galatian ja Titus Dalmatian. Ja mä tutkin siis ihmisiä, jotka jäi Paavalin niin ympärille, että sä tiedät, että Timoteus 1 ja Timoteus 2 on kirjoitettu eri niin ajankohtina. Ja Timoteus 1 jälkeen Paavali pääsi vielä, tai apostolien teos Paavali pääsi sitten vielä niin vapaaksi. Näin, tämä on aika vahva lähdekritiikki. Ja ajatellaan, että hän kävi ehkä siellä Espanjassa, ja sitten hän vangituttiin uudestaan Roomassa, ja hän tiesi, että nyt on se hetki, että hän joutuu mestattavaksi. Ja siinä Timoteus 2, kun sä katot, niin Paavali peräänkuuluttaa ihmisiä, jotka jäivät hänen rinnalle siihen seisomaan. Ja niitä ei ollut niin monta. Ja yksi niistä, mistä kirjoitin, oli tämmöinen esseen tuosta Demaksesta. Ja Demas siis ei suinkaan, mä en edes muista, että Demaksen nimen merkitystä,
mutta Deemas ei suinkaan maailmaan rakastunut sillä lailla, kun me ymmärretään, että vaan tuli kaikki muu tärkeämmäksi. Vaan tässä puhutaan tilanteesta, että Deemas palasi Tessalonikaan sen takia, koska hän tiesi, että se mestauslava on seuraavana hänen edessään. Hän ei siis kestänyt sitä painetta, mikä tulee. Ja sen takia mä haluan sanoa, että miksi mä oon ottanut tuon sotilaan noin voimakkaasti tähän alkuun tänään. Johtuu siitä, että tulee olemaan painetta ja tulee olemaan aikoja, jolloin me kaikki tulemme kokemaan sen, että ei ole mitään hyötyä olla psykologinen ihminen. Se ei anna meillä voimavaroja seistä mahdollisesti sen edessä. Saatteko te kiinni, mitä mä tarkoitan? Ja sen takia niin kun on olemassa vain yksi, se on rukous ja sanan lukeminen ja seurakuntayhteys, jotka on niitä lähteitä, kun tavallaan joiden kautta me tullaan niin kun pysymään kristittyinä pystyssä. Ja sinä päivänä häviää kaikki luonnollinen. Meillä on täällä vaan voimakas joukko Jumalan ylistyksen niin kun pauhinassa silloin, kun me ollaan tässä tilanteessa. Mutta siihen asti vielä niin ylläpidetään tätä, että meidän valo on Kristuksen valo, mutta siihen asti vielä ymmärretään, että ihmistä ja niitä lähimmäisiä joudutaan katsomaan erilaisista näkökulmista. Nyt mä kysyn, onko mä tähän asti puhunut ymmärrettävästi ja mun viesti on mennyt perille. Kiitos. Mä jatkan vielä hetken. Ja otan ton kysymyksen vielä sen takia, kun niin kuin tavallaan onkin hyvä kysyä, että kumpaa minä sä rakennat elämässäsi. Ja täällä mä tarkoitan sitä, että niin kuin, me nähdään ihmisiä, jotka menee siis terapiaan. Ja terapiaan on hyvä todellakin mennä teidän. Ja se terapeutin ei tarvitse olla aina niin kuin kristitty, mutta jos se terapeutti toimii niin, että se lähtekin vahvistamaan sitä psykologista minää, me ollaan lirissä. Me nähdään ihmisiä, jotka eroaa, lähtee seurakunnasta. Yhtäkkiä löysin itseni ja kadotin Kristuksen. Ja sen takia tässä pitää olla viisautta, kun etsii sitä terapeuttia ja sitä juttua. Tässä vielä lopuksi tällainen, niin kuin, nyt voi sinne paljon ääntä. Katsokaa, tämä tulee niin kuin voittajana maaliin. Ja tuuletaan, jes, mä oon hyvä. Ja mitä tapahtuu takaa? Ja niin kuin, haluan tällä, niin kuin, mitä sä toinen, toija sitten. Ja tässä mä muistutan sitä asiaa. Ihan teille ihan muistutukseksi, että älä tuleta liian aikaisin. Tästä huoneesta kukaan ei ole vielä perillä. Et se on uskossa, joka on lopussa uskossa. Ei se, joka oli kova äänisin alussa. Yes. No, katsotaan seuraavaksi vähän sitä koko ihmistä. Ja mitä kaikkea sieltä löytyy. Ja se, mistä mä oon niin tosi iloinen, niin ihan oikeasti, jos mä selitin sen huonosti, mä en tiedä, mutta mä oon tosi iloinen, kun mulle Raamattu on ollut aina semmoinen niin kuin toivon lähde ja semmoinen eteenpäin kulkemisen niin kuin kirja. Niin mistä mä oon tosi iloinen, niin mä oon tosi iloinen siitä, että nämä uudet tieteenalat, niin ne jotenkin nostaa niitä asioita esille, mikä meiltä on kadonnut niin kuin seurakunnista. Ja tai ainakin me ollaan ajateltu, että ne on niin hengellisiä. Ja katsotaan nyt vielä tätä ihmistä. Että ihmisellä oli siis kaksi näkökulmaa, korkeus- ja syvyysnäkökulma. Ja te olette varmaan kuullut tällaisia asioita siellä minä tuosta takaisin, 1, 2 ja 3. Te olette varmaan kaikki kuullut. Ne tulee samaan aikaan. Sitten mulla on virhe. Yes. Te varmaan kaikki kuulet, että me voidaan ihmistä tarkastella täältä puolelta. Eli tämä tarkoittaa sitä, että me tarkastellaan just sitä psykodynaamisesti ja psykoanalyyttisesti. Se tulee sieltä freudilaisuudesta ja me katsotaan kauheasti, että freudilaisuushan ei ole enää siis pätevä teoria, että siellä on hyviä ajatuksia, mutta ei kukaan enää tänä päivänä niin kuin
niin kuin, tavallaan käytä Freudia sellaisena kuin Freud ymmärsi ja tulkitsi kaiken ihmisen seksuaalisuuteen liittyvänä. Mutta siellä on kuitenkin sellaisia hyvinkin ajatuksia ja se, että se menneisyys niin kuin vaikuttaa meihin, ketä me ollaan. Ja erityisesti tuolla on tuo kiintynyt suhde ajatus ja sitten kun mä teen paljon tiimien kanssa työtä, niin mä näen siellä paljon myöskin sitä aikuiskiintymyssuhdetta. Et suomeksi tämä on niin kuin John Bowlbyn tarkoittama ajatus siitä, että me ollaan lapsena niin kuin kiinnitty meidän vanhempiin eri tavoin, että onko se ollut se kiintymyssuhde turvallinen tai onko se ollut epävakaa, eli semmoinen, että yhtäkkiä pusi vauva ja sitten seuraavassa hetkessä sä oot unohtanut sen vauvan niin kuin puistoon. Tai sitten kolmas on sellainen, että se on etäinen, että äiti on koko ajan niin kuin kännykällä eikä katseotetta siihen lapseen. Tai onko se täysin ristiriitainen ja kaoottinen, että siellä voi tapahtua mitä tahansa. No miksi tämä on iso kysymys? Koska 0-22 kuukauteen asti lapsi kasvattaa oman identiteettinsä. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että kun lapsi katsoo äitiin, niin äidin ja lapsen orbitofrontaalit aktivoituu tässä edessä. Ja lapsi alkaa kokea, että hän on olemassa, hän on rakastettu, hän on välitetty. Ja siellä matkan varrella tietysti ei sitä tarvitse koko ajan tuijottaa sitä lasta. Mutta siis, että tulee niin kuin sellainen, että tulee niitä hymykontakteja. Tämä on varmaan niin kuin meillä kaikilla kauhean luonnollista. Mutta entä jos äiti on masentunut? Tai entä jos perheessä on alkoholiongelma? Tai siellä on vaan niin tiukka olo, että on pakko tehdä viittä työtä, että ollaan selvitty. Ja se rakentuu erilaisiin, voi ajatella, että 50% meistä on turvallisen kiintymyssuhde ihmisiä ja 50% jotain muuta. Ja seurakunnassa se prosenttimäärä on vielä isompi jotain muuta. Ja nyt se kysymys kuuluu, että meidän on hyvä ymmärtää, että kun ne ihmiset tulee ja ne käyttäytyy jotenkin tietyllä tavalla, niin ettei me niin kuin ajatella, että aina että se on sen ihmisen vika. Että jos se ihminen on niin kuin, jos se ihminen on joutunut elämään sellaisen elämän läpi, että sillä on kehittynyt joku autismin kirjoista ADHD tai ADD tai Asperger tai joku, missä on paljon kaikenlaista juttua, niin tavallaan niin kuin, ihmisen täytyy ottaa vastuu omasta elämästä. Mutta mulla on hyvä esimerkki, mulla on seurakunnassa 2 kehitysvammaista, Timo ja Eetu. Ja niin se, että vaikka mä kuin, niin kun, ne on huipputyyppejä, ne on tosi osaa kaiken, mikä liittyy syömiseen ja kahvin keittämiseen täydellisesti, mutta siivoaminen menee vähän heikosti. Mutta siinä on sellainen, että heillä on kehitysvamma, niin vaikka mä heille sanoisin mitään, niin he ei pääse tietysti niin kuin eteenpäin. Ymmärrättekö, mitä mä tarkoitan? Mä en voi olla heille kiukkunen siitä, että he ei osaa jotain asiaa, koska Jumala ei ole antanut heille niitä työkaluja. Tämäkin on asia, mihin mä palaan. Mutta sitten meillä on myöskin ihmisiä, niin kuin, joilla ei ole tällaista vammaa, mutta niillä on siellä kiintymyssuhteessa se lommo. Ja se, että onko ne tehneet sen työtä sen asian kanssa, koska kiintymyssuhteita on jotain sellaista, jota elämä ja erityisesti Jumala korjaa. Tai sitten vaurioittaa lisää. Ja mä menen tämän syvemmälle, mutta mä palaan ihan kohta siihen, kun mä kerron teille, että miten se ihminen saadaan auki, niin kuin lumpeen kukka. Koska niin kuin geenit sulkeutuu tällä tavalla jo epigeneettisesti, niin samalla tavalla toimii ihminen, niin kuin jo tämmöinen elävä ihminen, että hän joko sulkeutuu elämälle tai hän avautuu elämälle. Ja se, miten hän avautuu elämälle, niin me tarvitaan, mä kerron sen pian, mutta sitä ennen me tarvitaan toisenlaisia lähestymistapoja sen teologisen lähestymistavan lisäksi. Ja mitä toisenlaisia lähestymistapoja me tarvitaan, niin me tarvitaan ensiksi ratkaisukeskeisyyttä. Ja mä oon siis psykoterapeutuna erikoistunut tähän ratkaisukeskeisyyteen, että sanotaan, että se on synkkyyden poistopsykologia. Ja vaikka se kuulostaa vähän sellaista, niin kuin sellaiselta, tiedättekö, että kevyet ja pinnalliset, se ei ollenkaan sitä. Se on vaan se, että ja tänään mä voin mennä tervetuloa Teopolikseen, mä koulutan siellä pitkän viikon, Tomppa oli viimeksi, niin
mä en pääse tänään kauhean syvälle. Meidän ongelma on sieluhoidossa se, että eikö niin, että me kuunnellaan ihmistä, eikö totta? Me lohdutetaan, me rukoillaan, me tuodaan ehkä joku raamatun kohta, mutta sen jälkeen me ei osata tehdä enää mitään. Ja silloin vasta teidän pitäisi osata tehdä. Esittää kysymyksiä, millä se ihminen pääsee eteenpäin. Ja erityisesti, koska Milton Erickson sanoo näin, että meissä jokaisessa on niin kuin se, että pahin mitä sä voit tehdä sieluhoitajana tai ystävänä, on kertoa se, että miten sinä olet selviytynyt. Sillä sä tavallaan tukit sen ihmisen täysin. Ja tavallaan, jos se ihminen lähtee, että kiitos sieluhoidosta, niin voi olla, että se lähtee vaan sen takia kiittää, että se pääsee pois sieltä nopeasti. Ja pahinta, mitä sä voit tehdä ihmisten kohtaamisessa, on se, että sä tukit heidät sun omilla neuvoilla. Kun sun pitää mennä sen ihmisen luokse ja koko ajan muistaa, että mitä se ihminen puhuu. Ja kun mä kuulin sun sanoneen näin, että huomasitko, että sulla on tällainen vahvuus, hei, sä vähän ehdotit asioita ja vahvistaa sitä. Mutta ratkaisukeskeisyys on jotain, mistä tarvittaisiin ihan oma tämmöinen koulutuslauantai. Ja se on niin kuin tulevaisuuden sielunhoidon ykkösnimi, niin kuin, tai ykkösalue, miten ihmisiä hoidetaan. Ja nyt mä muistutan, että se ei ole kevyttä hömppää, vaan siellä käsitellään yhtä lailla menneisyyttä, nykyisyyttä, tulevaisuutta. Sitten on IMV-diagnoosi. Se on valtaosalla suomalaisilla, erityisesti uskovilla. Osaako joku ajatella, mikä tuo diagnoosiluokituksen diagnoosi on? Jos jonkun pitäisi heittää joku, niin kuka heittäisi? Mikä tuli? Saa olla ihan villiarvaus. Dysfasia. Dysfasia, ei. IMP on ilo mennyt piiloon. Ja se on esimerkiksi asia, että mitä mä kaipaan, siis mä niin kuin rakastan hengellisen kirjan. Aina kun muusikot tulee kysyä, mitä setissä on aina hengellisen kirjan lauluja. Setissä on aina esittäviä lauluja. Setissä on aina ylistävät laulut. Koska tämä elämä on niin rankka, niin mä en enää seurakunnassa kyllä rupea niin kuin murjottaa. Vaan sitten kun mä oon tehnyt parannusta, niin nousen ylös ja mä haluan ylistää Jumalaa, jolla on kaikki valta ja voima. Ja hän antaa mulle sen ilon, että mulla on semmoinen olo, kun mä lähden seurakunnasta pois, että hei, että sä oot kuullut isä. Ja mulla on semmoinen olo, että täältä tulee soturikankare. Eikä semmoinen, että täältä tulee matokankare. Ja silti me ollaan matoja, niin kuin tiedätte, että Raamattu puhuu meille. No, sitten toinen on tämä logoteoria. Ja tämä on kova, eli nämä on niin kuin ne sielunhoidon niin kuin uudet teoriat. Logoteoria Viktor Frankl, tämä on kova teoria. Tämä on testattu keskitysleirillä. Ja onko teistä joku kuullut Viktor Franklin nimen, nostaa käsi ylös? Joo, suosittelen lukemaan häntä. Ja Viktor Franklinhan joutui keskitysleirille ja hän niin kuin loi näitä kuolemattomia asioita. Ja tärkein on se, että kun me ei kyetä muuttamaan tilannetta, niin muutetaan itsemme. Hän näki kolme arvoa siellä ihmisen elämässä, luomis-, elämis- ja kärsimysarvot. Ja hän näki sen, että kun joku luovutti siellä ja kadotti elämän merkityksen siellä, niin ei pitkään aikaan kuin joku infektio tai nälkä vei sen ihmisen. Ja hän muisti sieltä sen kertomuksen, kun häntä vietiin työleirille ja natsivääpäli hakkas häntä. Ja hän oli aivan väsynyt kaikkea, hän hakattiin vaan. Ja hän päätti, että nyt mä annan mennä, että anna tulla niin paljon, että mä luovutan, kun hän ei jaksanut nousta ylös. Niin hän kertoo, kun hänen eteen piirtyi auditorio, ja hän kertoo, että hän näki siinä, kun se natsi löi häntä, hän näki, mitä hän oli auditoriossa, ja siellä auditoriossa niin kuin hän näki, että hän opetti siellä ja julisti siellä just siitä, että just tästä sodasta ja näistä tilanteista. Ja sitten kun hän näki sitä ilmestystä, hän siis juutalainen, niin hän sai raahat itse polville ylös ja selvisi. Ja myöhemmin kun hän kiertsi maailmaa, hän sai sen kuvan kiinni, missä hän oli, että tässä yliopistossa mä olin silloin. Valtavia, niin kuin, ja mä uskon Jumalan työkaluja niin kuin hänen elämään silloin. Viktor Frankli, niin kuin, logoteoria on niin tärkeä. Et silloin kun meillä ei ole mitään, mitä me kysytään tai mitä me vastataan, mitä me silloin tehdään. Ja niin kun löytääkö ihminen
esimerkiksi saako ihminen käännettyä sen sairauden esimerkiksi kysymykseksi, että mikä mun elämän tehtävä on tässä kohtaa. Ja mä näen niin usein ihmisiä, jotka on vakava sairauden kourissa, joilla on ihan valtava elämän jano ja passion, ja ne kokee, että ne elää elämän parasta elämää. En halua sairastua, eikä kukaan teistäkään halua, mutta saatteko te kiinni, mitä mä tarkoitan? Että katkeroittaako se elämä meidät tai mitä se tekee? Vielä pidetään tauko. Ja sitten vielä viimeinen, mä oon siis erikoistunut niin kuin positiiviseen psykologiaan, ja tavallaan positiivinen psykologia on, se on tällainen tieteenala, joka muodostui vasta 2000-luvulla, ja se johtuu siitä, että kun meillä oli sotatraumat, Sigmund Freudi, Jungi, niin me tutkittiin vain ahdistusta ja tutkittiin niin kuin masennusta ja muuta. Ja vasta 2000-luvulla me aloimme tutkimaan sellaisia asioita kuin mitä tekee kiitollisuus ihmisen elämässä, mitä tekee niin kuin tavallaan uppoutuminen, siinä on kymmeniä eri alueita. Että mitä jos me aletaan tutkimaan niitä, mitä hyvää saa aikaiseksi, mitä tapahtuu aivoissa, kun me nostetaan niin kuin hyvää esille. Ja me huomattiinkin, että yhtäkkiä meillä onkin valtava teoria kädessä, joka todistaa muun muassa sen, että jos ihminen aukeaa, niin kuin jos ihminen saa tarpeeksi myönteisyyttä elämässä, niin hänen aivot aukeaa niin kuin eri tavalla. Ja kun ne aivot aukeaa eri tavalla, niin silloin ihminen ottaa niin kuin eri tavalla sellaisia vahvuuksia käyttöön. Ja sitten ihan viimitteeksi, ja sitten pidetään tauko, niin mä haluan muistuttaa, eli tähän koko ihmiseen vaikuttaa myöskin nämä meidän geenit ja neurobiokemia. Ja nyt esimerkiksi tässä seuraavassa kuvassa, niin että kun on opittu, eikö niin, mäkin olin vanha, niin onko te muutkin kuulleet, että vanha koira ei opi uusia temppuja? Joo, ei, se ei pidä paikkansa ollenkaan. Vanha koira ei opi muuta kuin uusia temppuja. Ja niin kuin nyt se, että en tässäkään voi lähteä, kun on niin syvällisiä, että mitä tapahtuu sun aivoissa? Mun vaimo kertoo tänään omasta työuupumuksestaan ja Niina kertoo posttraumaattisesta stressireaktiosta. Ja siis niin kuin silloin sen verran kerron vaan en muuta, mutta Johanna siis käveli paljon. Ja minkä takia hän käveli paljon, vaikka hän ei oikeastaan tiennyt sitä, mutta hänen aivoissa on niin kova serotonin ja oksitosinin puute. Ja kävelyllä tuottaa sitä. Ja tavallaan se, että mitä siellä aivoissa tapahtuu niin käytännössä, niin siellä tapahtuu tällainen juttu. Ja ymmärrättekö, että tämä joka kohta olisi oma päivän niin kuin aika. Siis mun vaimolla on aivot, vai pitääkö se kysyä? Kyllä. Mutta siis niin kuin, että tässä mitä tapahtuu, että mä haluan niin kuin näyttää, miten mahtava uusi tiede on. Koska se todistaa kenestä? Jumalasta. Ja niin kuin tässä näette, kun hermosynapsi alkaa rakentua, niin kuin mitä se tapahtuu, niin kun me aletaan toistaa tiettyä käyttäytymistä, niin silloin nämä hermosynapsit alkaa etsimään koulutuksia. Ja ne alkaa rakentaa ne aivot metsä ja rakentaa se koulutus. Jos me aletaan vaikuttaa, niin tupakkaa, niin me vaikuttaa se koulutus. Sitten me aletaan tekemään vaikka lenkeilemään, niin me aletaan vaikuttaa tätä koulutusta ja tänne tulee uudet synapsit. Niin nämä kaikki on niin kuin kovaa dataa. Ja tässä on yksi kova dataa, mihin mä en putoa eikä tarkoituskaan, kun tämä ei ole mikään alakoorumi. Niin tällä hetkellä se positiivis resonanssi, niin tarkoitetaan seuraava asia, että mä otan vaikka Olliin tämmöisen niin kuin katsekontaktin. Me jaetaan niin kuin samaa kiinnostuksen kohdetta. Me ollaan innostuneita. Niin silloin meidän peilisuut alkaa niin sykkiä samanaikaisesti. Meillä tulee synkronoitu biokemia. Ja tästä kohtaamisesta syntyy sellainen asia, että tämän terveysvaikutukset on niin suuremmat kuin ruoan ja liikunnan.
Eli me ollaan niin kuin ihan uuden tieteen ja uusien tieteen tuloksien niin kuin alla. Ja mulle, sen takia mua välillä jyrätään tuolla ja sanotaan, että muista sitten puhua psykologiaa. Niin mulla välillä on sellainen tuska sen takia, koska jos mun psykologia on sielutiedettä vanhalta nimeltään, ja se kertoo siitä, miten Jumala meidät löydetty. Jos me vihdoin aletaan ymmärtämään ja pääsemään sieltä suosta ulos, niin totta vie mä puhun. Koska mä kirkastan silloin Jumalaa, mutta tietysti silloin mä saarnaan, enkä puhu näistä asioista. Mutta teille vaan tiedoksi. Eli PP eli positiivinen psykologia on tieteen ala, joka kehittyy siihen, mikä on hyvin ja oikein meissä. Mutta se huomioi myös valon, pimeyden ja elämän kompleksisuuden. Ja seuraava sessio, missä me ollaan, mulle aavistustakaan kellosta. Joo. Aikataulu on menetetty ajatus. Ei se mitään. Joo, mutta mä sanoinkin, että menee näin. Mutta seuraavaksi me mennään katsomaan sitten, että vähän mä puhun vielä valosta. Ja sitten me katsotaan, että mitä tapahtuu, kun ihminen menee varjoihin. Ja miten me tullaan sieltä varjoista ulos. Ja kun me mennään varjoihin ja Jumala sallii, koska meillähän Jumala sallii, eikö totta? Niin kun Jumala sallii ne varjot, niin miten me noustaan sieltä ylös? Ja se on se viesti. Ja nyt mä kysyn, että onko mä ollut tässä ihan ymmärrettävä ja onko mä pysynyt kuitenkin, että kaikki on ymmärtänyt, että mä oon uskossa? Ja onko tämä ollut ihan looginen esitys tähän mennessä? Nyt me pidettäisiin mun mielestä semmoinen kunnon tauko. Mä ehdottaisin, että se olisi 20 minuuttia.